Jyrki Katainen kiitti äsken puheensa lopuksi sinua lämpimästi ja kaikki näkivät, että hän liikuttui kovasti ja arvioi myös samalla, että uhraukset ja vaikeudet eivät ole olleet sinullakaan päällimmäisinä mielessä, kun on ajatellut tätä 10 vuoden aikaa, niin minkälaisia tunteita nämä Jyrkin sanat herättivät, kun sitä kuuntelit? No kyllä se tiivisti sen oman ajatuksen siitä, että minkälainen tämä 10 vuotta on ollut. Toisaalta se, että päällimmäisenä on tosiaan mielessä ne hienot hetket, että välillä on toki ollut vähän raskastakin, mutta päällimmäisenä se, että on saanut tutustua tosi mielenkiintoisiin ihmisiin, hienoihin ihmisiin, viisaisiin ihmisiin ja nähnyt monenlaista hyvin läheltä. Kaikki mitä on Jyrkin työn kautta tapahtunut, niin päässyt elämään siinä mukana. Ja toisaalta se ehkä, mistä se Jyrkinkin liikutus siinä tuli, oli se, että kokoomus on ollut meille molemmille tärkeä, että ollaan molemmat järjestön kasvatteja ja ollaan 10 vuotta nukuttu ruiskukkalakanoissa ja istuttu ruiskukkalaudenliinoilla saunassa. Eli sen kokoomus on ollut meidän elämässä koko ajan hyvin tiiviisti mukana ja se niin kuin tässä puoluekokouksessa nyt korostuu, että täällä on ollut aina ihana tavata kokoomusjärjestöväkeä ja se tuki ja kannustus, mitä on heiltä saatu, niin se on todella tuntunut hyvältä. Ja nyt me ollaan oltu vähän haikeilla mieli, että yleensä entisiä puheenjohtajia vähän vähemmän näkyy täällä puoluekokouksessa. Ehkä mekin joudutaan pitämään nyt taukoa tässä sitten. Kerrotko vähän niistä raskaista hetkistä, että kun ajatellaan, että Jyrkistäkin tuli myös pääministeri, niin se on varmaan vienyt aika paljon aikaa myös perheeltä. No totta kai joo, että kyllähän me kalenterin kanssa ollaan eletty aika monta vuotta niin, että aina useampi viikko pitää eteenpäin katsoa, että milloin ottaa sitä yhteistä aikaa, perheen aikaa. Että joka päivähän olisi jotakin, jos ei itse sitä tilaa sinne kalenteriin ota muille asioille, eli niille omille asioille ja toisaalta myöskin sit, niin kuin levolle ja itsestä huolehtimiselle. Et se raskaus tulee varmasti siitä, ihan tämmöisestä niin kuin fyysisestä rasituksesta ja siitä jatkuvasta aikataulupaineesta. Ja tietenkin myöskin se julkinen paine, mikä Jyrkiin on kohdistunut. Mutta niin kuin tuossa Jyrki sanoi sen, että ei se ole ollenkaan päällimmäisenä. Että kyllä ne hyvät hetket nousee kaiken sen yläpuolelle. No, me kaikki tiedämme sen, että Jyrki Katainen on johdattanut kokoomusta vaalivoitosta voittoon, mutta minkälainen hän on ihmisenä, minkälaisia luonteenpiirteitä ja ominaisuuksia arvostat Jyrkissä eniten? Sinä hänet meistä varmaan tunnet parhaiten. No kyllä mä luulen, että tämä väki tuntee juuri sellaisen Jyrkin kuin Jyrki on. Että kyllä hän on ihan samanlainen kuin hänen julkikuvansa tai se kuva, mikä kokoomuslaisille on välittynyt. Et hyvä yhdistelmä rauhallisuutta, mutta sitten toisaalta löytyy myöskin sitten toisenlainen vaihde silloin, kun tilanne sitä vaatii ja hyvin semmoinen toisista ihmisistä välittävä. Jos mennään sitten tähän Jyrkin Kataisen puheeseen, niin mitä itsellesi jäi siitä eniten mieleen? No siinä tietysti tiivistyneen ne asiat, mistä Jyrki on alusta asti puhunut, arvot, hänelle tärkeät asiat. Ne on toistunut vuosien varrella useita kertoja, niin tavallaan ympyrä sulkeutui, kun ne siinä käytiin jälleen läpi. Ja toisaalta sitten just se kokoomusjärjestön merkitys sen työn tukena. Mä uskon, että se on todella niin tärkeä kuin Jyrki tuossa halusi viestittääkin. Jyrki otti esille sen taas, että tapasitte aikoinaan kokoomus nuorissa. Oliko kokoomus itsellesi aikoinaan selvä valinta vai oliko mielessä myös mahdollisesti muita puolueita? Kyllä se oli selvä valinta. Että meillä oli mä Vihdistä kotoisin, niin siihen aikaan hyvin aktiivinen kokoomusnuorten yhdistys siellä. Ja meillä oli mahtava meininki ja toivoisin, että samanlaisia nuorten yhdistyksiä Sigi Esko Sieni Asatel muuallekin, että se oli hieno alku sille kokoomustaipaleille sitten minun on ukkouduttu, mutta sama semmoinen niin kuin kokoomusnuorten henki on säilynyt meissä molemmissa varmasti. Mitä arvostat eniten kokoomuslaisessa ajattelussa? No kyllä se on se yksilön vastuu ja velvollisuus, että jokainen
vasta omista tekemisistään, sanomisistaan ja toisaalta sitten kaikille annetaan tasavertaiset mahdollisuudet. Kukin käyttää niitä sitten omalla tavallaan ja sitten siihen yhdistyy myöskin se, että ne, jotka ei pärjää niin hyvin omin voimin, niin heitä autetaan. Et se on mun mielestä se tärkein arvo.